nappuus. Se on vähän korkealla. Siinä on hyvän päätä. Korkeus. Tämä kukkanas. Meillä on maa melkein valkoisena, kun on tippunut omenapuista kukkalehtiä. Kukkalehtiä? Venla sanoi, että sataa kukkaperhosia. Saanko keinuta tuota ampua? Saanko keinuta tuota? Keinuta vain. Keinutan sitä. Hyvä. Nyt hyvä. Kiinni. Tosi kova. Ei se kova keinu. And I've always known what I want. Just didn't know what came along. Finding myself a much less happy. Back in the days I used to dream about one day. A life so amazing. Not everyone judging me. Don't wanna care about them. Though it hurts so bad. I wanna stay wide open. Cause if I shut down, it just gives them right. I've heard a story, I've heard it said, I've come to believe that love is a bet. Sometimes you win it, sometimes you lose it, sometimes it calls you right in the mood. Come to my table, come to my bed. Me rempattiin Venlan leikkimäkki, me maalattiin se. Se oli tosi vanha ja huonossa kunnossa. Siinä oli lähtenyt jo kaikki maalit ja kaikki pois. Niin mä rapsuttelin vanhat maalit pois ja maalasin sen uudestaan. Punaiset ja valkoiset osat ja ovet. Ja sitten me laitettiin vähän kukkia ja sitten me poistettiin meiltä se vanha terassi tuosta sivurakennuksen vierestä, mihin tulee se palju. Niin purettiin se vanha terassi ja sitten me rakennetaan sen paljun ympärille niin kuin uusi terassi. Niin me käytettiin niitä vanhoja terassilautoja ja tehtiin Venlalle tähän, tai Dennis teki sen terassin tähän näin. Niin, mutta tässä tuli nyt aika kiva. Tää on ollut ihan semmonen kauhean nurkka, koska tää on ollut jotenkin niin umpeen kasvanut ja tää leikkimökki oli jotenkin niin huonossa kunnossa. Ja nyt tää on yksi mun lempipaikoista täällä pihalla. Ai, ihanaa. Nyt on oikeesti, täällä on tosi kuuma. On siis luvattu joku 32 astetta lämmintä tänään ja mä pelkään, että mun kukat kuolee täällä, kun on oikeesti niin kuin itselläkin tukala olla. Mun piti laittaa teille tää video jo alkuviikosta, eikö viime viikolla. Mut sitten huomasin, kun mä aloin editoimaan että eihän siinä ollut mitään hirveästi, mitä missä mä puhun tai mitään semmoista, koska me käytiin tuolla Matildedaalissa ja se oli ainoa päivä niin kuin pitkiin aikoihin, kun sato vettä. Ja siellä sato vettä ihan kaatamalla. Totta kai siinä oli välillä jotain taukoja, että ei satana. Mä sain vähän kuvattua teille, mutta muuten siellä satoi niin paljon, että mä voin oikeastaan kuvata mitään. Niin sit siitä tulikin vähän sellainen erilainen video. Niin sit mä ajattelin, että nyt mä kuvaan tähän loppuun vähän jotain teille, niin kuin, että se ei ole vaan sitä, että siinä ei ole öpötetä mitään. Niin mä ajattelin, että mähän voin esitellä teille tämän leikkimäkin muutoksen. Haluatko? Tuo vain tänne hyvän. Niin, että mä voin esitellä tällä teille tämän. Mä oon aloittanut jo kuvaa seuraavaa vlogia, mutta... Hui! Näin. Mä saan kuitenkin tän nyt tähän videolle.